että... Niin. Maailma on pullolla ihmisiä, jotka... On homo. Tai pervo... No, ihan on ihan perusjuttuja. Ja nimenomaan. Ja tässä astun apuun minä. Hei, anteeksi siellä hyllyn luona. Tämä kysymys, se saattaa kuulostaa hieman oudolta, mutta onnistuisiko... Seksi. Takahuoneessa. Tai vaikka kotona. Ei. Innes näet. Kaikille ihmisille kaikki asiat ei ole yksinkertaisia. Kai se on uskottava. Tämä ohjelma on suorastaan välttämättömyys Suomelle. Siis kansalaistaitoa viidepaketissa. Niin, olisihan se tietysti. Tai voisihan se tietysti vähentää talotaikureittenkin ylityötaakkaa. No aivan. Ja sen takia mä halunkin, että sä puhut tälle AP:lle vielä tänään. Tänään? No ehtis kai tuon myöhemmin. Ei ehdi. Tällaiset loistavat ideat, ne varastetaan välittömästi.